Mun näyttely petoja ja alkulintuja on auennut täällä Kuusamotalossa Kuusamossa ja se on auki täällä koko syyskuun. Mulla on täällä 3 lintulajia. Mulla on kaakkuri, kuikka ja maakotka. Kaakkuri on mun lempilintu siinä mielessä, että se on hyvin ilmeikäs. Sen ilmeet on helppo inhimillistää, että siinä näkyy rakkaus, siinä näkyy viha, pelko. Erilaisissa tilanteissa on hyvin erinäköinen, eri valoissa, riippuen vähän, miten se nostaa kaulaa, laskee sitä, katsoo eri kulmista. Se on hieno lintu, se on alkukantainen, inspiroiva ja visuaalisesti tosi upea. No, kuikka on toinen mun lempilajeista ja kaakkurin ohella varmasti kauneimpia lintujamme vesilinnuista. Aika vaikea lähestyttävä myös, se sukeltaa pitkiä pätkiä, saattaa olla puoli minuuttia, minuutinkin veden alle ja edetä jopa puoli kilsaa kerralla, että sen perässä pysyminen on joskus haastavaa tuolla rammen rannalla. Sitäkin on päässyt lähelle kuvaamaan olemalla paikallaan ja odottamalla tai sitten juoksemalla se edelle. Maakotkan kuvaaminen vaatii aika hyviä perslihaksia, että se on kärsivällistä odottamista aika pitkälti sen kuvaaminen. Se on aivan upea ja hieno lintu. Mä oon sitä kuvannut syksyn väreihin ja sen pitkän odottamisen jälkeen, kun lintu saapuu paikalle, niin kyllä siinä kuva ja adrenaliinit on aika tapissa ja fiilikset on hyvät, muistaa välillä hengittää. Se on aivan upea lintu. Tämä näyttely on avoinna arkisin 11-16, paitsi perjantaisin kello 14 saakka. Tämä on myös auki aina Kuusamotalon eri tilaisuuksien aikana. Tänne on vapaa pääsy. Ja tämä on myös osa Kuusamon Natura-fotofestaria 15-17.9. Olen silloin myös täällä itse paikalla, että jos haluat tulla jututtaa tai kyselee jotain näistä kuvien taustoista. Tervetuloa.